Mä nyt päätin tehdä taas videopostauksen. Me mennään Jukan kanssa kohta maastoon. Mä en oo ehtinyt postailla pariin päivään ja nyt sitten tulee tämmönen videopostaus meidän maastoreissusta. Mä alan nyt harjaamaan Jukkaa ja sitten kohta tai jonkun ajan päästä lähdetään maastoon. Mä nyt laitan Jukalle tämmöstä tohon ryntäisiin, kun silloin siinä on niin paljon syönyt nuo, että siellä maastossa ei sitten ötökät haittaa meitä. Noin. Mä oon nyt harjannut Jukaa ja laittanut sille suojat, niin mä menen hakemaan täältä puhdasta satulahuopaa. Täällä on vähän pimeätä, mä en oo jaksanut laittaa valoja. Meillä on täällä tämmöiset uudet hienot kaapit. Täällä on vähän sotkusta, kun täällä on meidän kirpparitavarat ja pidetään vielä joku päivä. Täällä. Otetaan tämä. No on Lillonin osa, niin juupa juu. Mulla on aika vähissä akku, mutta ehkä mä vielä sitä samalla kun varustan niin lattaan. Noin. Hieno huopa Jukalla. Tää on oikeesti semmonen... Tää ei oo tän värinen oikeesti. Tässä on vähän huonota. Se on semmonen sininen. Ihana silmä. Me ollaan Jukan kanssa täällä nyt kävelemässä. Ollaan kävelty joku 10 minsaa. Vielä on tää tietää vähän turhan kovaa ravaamiseen. Vaikka tää onkin tämmönen soratie, niin tätä pitää mennä vielä jonkun matkaa ja sitten päästään vähän enemmän maastoille. Me ollaan jo jonkun aikaa täällä ravailtu Jukan kanssa ja nyt me mennään tämmöiseen oikein synkkään polkuun. Täällä on tosi paljon oksia. Ja tää on tämmönen, että ei tässä voi ehkä kokeillaan ravata, kun saa mennä ihan pitkillä ohilla. Voi tässä ravata ja Jukka on ihan mielissään. No niin, mä teen vähän tämmöstä tilannekartoitusta taas. Tossa on junarata ja tästä on meille ehkä 2 kilsaa. Tuolla noin. Niin sitten me ollaan tähän asti menty ihan junarataa vietä ja me ei todellakaan olla menty sitä 2 kilsaa, vaan ehkä 4, koska me kierrettiin vähän pitempää. Nyt me lähdetään ihan eri suuntaan. Että me vähän niinku erkaannutaan tästä junaradasta. Mä oon nyt puoli tuntia ollut täällä maastossa. Me tultiin just tämmöiselle hyvälle hiekkatielle. Tää on tosi pitkä tonne toiseen suuntaan, niin jos siellä ei näy mitään, niin voitais vaikka laukata. Mua vähän pelottaa, kun täällä on ojat ihan vieressä ja mulla on vaan 1 käsi, niin katsotaan. Ei uskalta ihan kamalan lujaa mennä. Näin. Hieno Jukka. Se on ihan mielissään täällä. Wow. Brr. Se on ihan villinä, se pomppii miten sattuu ja nyt sillä on ristilaukka, kun se pomppasi. Mä olin vähän aikaa eksyksissä ja nyt mä oon tämmöisellä pururadalla, missä saa vissiin mennä hevosella. Niin mä oon aika kauan jo ratsastanut, varmaan kohta tunnin. Ja me vähän aikaa mennään tässä ravia ja laukkaa ja sen jälkeen me palataan kotiin.
ollaan nyt täällä jonkun verran menty tätä tietä. Tää olikin tosi hyvä. Tää on tämmöstä pururattaa ja hiekkaa. Tai purua. Tai en mä tiedä, jotain tämmöstä puittua ja hiekkaa. Ja nytten me ollaan palaamassa Jukan kanssa kotiin. Ja mä en nyt loppumatkalta jaksa kuvata, koska mulla on akku niin tyhjissä. Ja mä haluan vielä tallista pari juttua kuvata. Niin. Nähdään taas tallissa. Mä sain eilen Mikon omistajalta tämmöset Back on Track, tämmöset mitkä patjat onkaan, mitkä laitetaan aina rasituksen jälkeen vähäksi aikaa, tai no yleensä yöksi. Niin mä tänään kokeilin niitä 10 minuuttia takajalkoihin. Ja pintelit oli siinä päällä. Tai Jukka ei välittänyt niistä mitään, että jotkut hevoset ei kuulemma ihan hirveästi tykkää niistä. Sitten etujalkoihin laitoin Blue One, tämmöstä 2-teholinimenttiä. Tämä laitan aina ratsastuksen jälkeen, mutta nyt mä ajattelin, että jos nää alkaa tuntua hyviltä, niin mä teen ostaa sitten tollaset. Ja nyt mä vielä syötän Jukan ja lähden sen jälkeen viemään sitä ulos. Heippa!